Tervetuloa Tampereen baptistiseurakunnan pienryhmäopetukseen. Me jatketaan tällä kertaa opetussarjaa edelleen seurakunnasta ja viime kerralla me saatiinkin päätökseen ihan useammankin osan käsittäneen kokonaisuuden ja se käsitteli siis seurakunnan kokoontumista. Ja nyt me edetään sitten seuraavaan osioon tässä sarjassa ja tarkastellaan tänään tarkoitus, että olisi, että me tarkastellaan sellaista aihetta tänään kuin seurakunnan johtaminen ja hallinto. Seurakunnan johtaminen ja hallinto. Pahoittelen hieman tähän alkuun, että ääneni saattaa olla vähän toisenlainen, mitä se normaalisti, että tässä olen vielä toipumassa flunssasta, mutta kuitenkin kykenevä puhumaan ja toivon mukaan se ei tätä kuuntelua ja opetuksen kuuntelua häiritse. Mä haluan heti tähän alkuun esittää kysymyksen, jota pyydän teitä sitten pohtimaan keskenänne. Ihan hypätään saman tien nyt tähän aiheeseen ja heitän tällaisen kysymyksen, että kenelle kuuluu päätöksenteko seurakunnassa ja miksi? Eli kenelle kuuluu seurakunnassa päätöksenteko ja millä perusteella? Pyydän siis nyt keskeyttää tätä video hetkeksi ja pohtii tätä ennen kuin mennään sitten hieman eteenpäin. Eli kenelle kuuluu päätöksenteko seurakunnassa ja millä perusteella? Toivottavasti olette ihan hyvää pohdintaa saaneet ja keskustelua aikaisiksi, koska tämä aihe on hyvin tärkeä. Tästä ei paljon kuule yleensä puhuttavan, vaikka yleensä kun me seurakunnan tapahtumissa ja tilaisuuksissa kokoonnutaan, niin totta kai johtaminen ja hallinto on enemmän tai vähemmän aina läsnä. Mutta se, että puhutaanko me siitä sellaisena, että mihin se perustuu ja mihinkä sillä tähdätään, niin tosiaan ei ole mitenkään yhdentekevää puhua näistä asioista, eikä sekään niin kuin se kysymys, minkä mä esitin, että kuka tekee päätöksiä seurakunnassa. Päätöksen tekeminen ihan ei ainoastaan seurakuntaelämässä, vaan jos mietitään ihan yleisestikin ihmiselämää ja niitä aloja, jotka Jumala on säätänyt ihmisten välille, vaikkapa perhettä ja yhteiskuntaa seurakunnan lisäksi. Jokaisella näillä kolmella alalla, perhekuntien, seurakuntien ja yhteiskuntien sisällä tarvitaan johtamista ja hallintoa. Eikä siksi ole ihan yhdentekevää, kuka tai ketkä vastaa silloin päätöksen tekemisestä. Jos perheessä lapset alkaa tekemään päätöksiä vanhempien sijasta, niin sillä on aikamoiset seuraukset sitten myös muutenkin perheen elämään. Eli tällä esimerkkinä siihen päätöksentekoon liittyy auktoriteetin harjoittaminen tai käyttäminen, miten sitä haluaa sanoa. Ja auktoriteettiuteen taas liittyy useimmiten just johtajuus ja sitä kautta muihin vaikuttaminen. Joten ennen kuin me nyt tarkastellaan varsinaista päätöksentekoa seurakunnassa, niin tarkoitus olisi, että me ensiksi voitaisiin katsoa hieman sitä, että mitä Raamattu sanoo paikallisseurakuntien johtamisesta. Uuden testamentin opetuksessa seurakunnan johtajia kutsutaan kaitsijoiksi, toisinaan myöskin vanhimmiksi. Vaikka näillä nimityksillä onkin ihan eri kreikankieliset sanat, niin niitä käytetään kuitenkin lomittain, toistensa synonyymenä, näin itse näen sen. Kaitsijoita vastaava semmoinen arkikielisempi ilmaisu meillä puhekielessä on paimenet, eli pastorit. Sitä siis sana paimen tarkoittaa pastoria. Et pastori tulee latinankielisestä sanasta pastoria, se tarkoittaa taas yksinkertaisesti paimenta ja pienenä semmoisena sivuhuomautuksena tässä, että seurakuntayhteisöissä, kun puhutaan taas pastorista, niin yleensä sillä viitataan johonkin henkilöön, joka on erotettu muista vanhimmiston jäsenistä niin kuin kokoaikaiseen työhön, jolloin myös hänelle maksetaan siitä useimmiten palkka. Ja tästä syystä mä näen, että tämä paimen ja pastori ja kaitsijan nimitys on vähän hämärtynyt. Nimittäin kokoaikatyötä tekevä pastori eli paimen ei se ole sen enempää pastori kuin muutkaan vanhimmiston jäsenet. Eli pastori ei ole siis mikään oma erillinen virka, joka on varattu vain yhdelle tietylle ja nimenomaan palkatulle henkilölle. Kaikki vanhimmiston jäsenet on kaitsijoita, eli paimenia, eli pastoreita.
Se, että jollekin maksetaan erikseen palkka tästä virasta, johtuu ihan käytännöllisyystä syystä, ja siitä Raamattu puhuu meille. Ja mainittakoon siis se, että jos joku seurakunta haluaa panostaa opetuksen laatuun, niin se ymmärtää myös silloin sen ainakin tulisi ymmärtää, ettei siihen valmistautumista voida hoitaa vain silloin, jos jää aikaa muilta arjen ja elämän velvoitteilta. Opetustehtävä, joka on paikallisseurakunnan ihan ydintehtäviä ja nousee sieltä lähetystehtävästä, niin se käsittää paljon muutakin kuin vaan sen hetken, missä opetetaan. Ja jotta siihen voidaan satsata ja panostaa, niin se vaatii aikaa ja vaivaa. Ja tästä syystä Raamattu puhuukin, kuinka niille, jotka näkee vaivaa sanassa ja opetuksessa, tulee antaa asianmukainen korvaus. Onhan työmies palkkansa ansainnut. Ja esimerkiksi omalla kohdallani niin se tarkoittaa sitä, että koska olen tässä ollut palkattuna työntekijänä, niin käytännössä mä toteutan huomattavan osan näistä opetuksista. Myös muutkin paimenet opettavat, mutta juurikin siitä, että koska he tekevät muita töitä myös elättääkseen itseänsä ja perhettään, niin sen takia minulla on se isompi osa tässä itse käytännön toteutuksessa, kuka vastaa näistä opetusten toteutumisista Jumalan palveluksissa ja myös näissä pienryhmissä. Mutta tämä tästä populaarista pastorikäsitteestä. Nyt palataan vähän siihen paikallisseurakuntien johtamiseen. Ja kun mietitään nyt vanhimpia, eli kaitsijoita, eli paimenia, eli pastoreita, niin mikä heidän tehtävänsä on paikallisseurakunnan johtajana? Mä haluan lukea tähän alkuun, ja mä tässä opetuksen aikana tulen muutamia yksittäisiä Raamatun tekstejä lukemaan, pääsääntöisesti Uuden testamentin puolelta, niin luen apostolien teosta yhden jakeen, jossa apostoli Paavali on pitämässä jäähyväispuhetta Efeson seurakunnan vanhimmille. Ja siellä luvussa 20, jakeessa 28 apostolin tekoja, Paavali kehottaa Efeson seurakunnan paimenia näin, että pitäkää siis huoli itsestänne ja koko siitä laumasta, johon Pyhä Henki on pannut teidät kaitsijoiksi, paimentamaan Herran seurakuntaa, jonka hän omalla verellään on itselleen hankkinut. Nimensä mukaisesti paimentin tehtävä on paimentaa, eli pitää huolta laumasta, siitä porukasta, johon Jumala on paimenet asettanut. Ja tästä me nähdään, että paimenuuteen astuminen, niin se tapahtuu Jumalan kutsusta hänen valtuuttamanaan. Paimenuus ei ole vaan siis jotain, johon tullaan, jos ei ole parempaakaan tekemistä, tai jos ei tahdo muitakaan ihmisiä löytyä siihen. Paimenuuteen kutsutaan, ja se tapahtuu Jumalan toimesta. Ja kun Jumala kutsuu paimenuuteen, niin se on myöskin havaittavissa ja nähtävissä ihan toistenkin tahoilta. Ja tässä tarvitaan silloin seurakuntaa, joka ei niinkään kutsu, vaan vahvistaa sen kutsun, jonka Jumala on jollekin antanut. Ja paimenuus on siten ihan pohjimmiltaan sun luottamustehtävä, sun luottamuksen osoitus tällöin seurakunnalta paimenta kohtaan. Mä luen seuraavan tekstikatkelman nyt hebrealaiskirjeestä luvusta 13, jakeen 17 täällä. Täällä sanotaan näin. Olkaa johtajillenne kuuliaiset, totelkaa heitä, sillä he valvovat teidän sielujanne, niin kuin ne, joiden on tehtävä tili. Näin he voivat tehdä työtään iloiten, ei huokaillen, sillä se ei teitä hyödyttäisi. Tämän tekstin pohjalta voidaan sanoa, että paimenten tulee ennen kaikkea valvoa seurakuntalaisten sieluja. Ja mihin taas tämä tähtää? No se tähtää siihen, mistä Paavali on puhunut Efesolaiskirjeen 4. luvussa, mihin me aina silloin tällöin ollaan tämän sarjan aikana palattu. Ja siellä puhutaan siitä, kuinka Jumala on lahjoittanut seurakunnalleen palveluvirkoja, jotta pyhät voitaisiin tehdä valmiiksi. Toisin sanoen seurakuntalaiset saataisiin varustetuiksi seurakunnan rakentamiseen Jumalan valtakunnan tulemista varten, kunnes sitten lopulta me kaikki saavutetaan kypsyys ja täysikäisyys uskossa ja Jumalan pojan tuntemisessa. Paimenilla on auktoriteettiasema seurakunnan johtajana. Ja kuten mä sanoin, niin Jumala on asettanut seurakuntaansa paimenet. Ja tästä syystä hän on myöskin uskonut heille auktoriteetin, eli vaikutusvallan käyttämisen. Mutta tämä tämmöinen vaikutusvallan käyttäminen, niin se ei ole rajatonta valtaa, vaan Jumala on asettanut myöskin rajat tämän auktoriteetin harjoittamiselle. Ihan saman niin kuin kotona miehelle tai vanhemmille tai yhteiskunnassa esivallalle.
Jumala on uskonut auktoriteetin miehelle suhteessa vaimoonsa, vanhemmille suhteessa lapsiinsa, esivallalle suhteessa kansalaisiinsa ja myös paimenille suhteessa seurakuntalaisiinsa. Ja niin kuin sanoin, niin näiden asemien valta on rajallista. Ainoastaan Jumalalla on luojana ja kuninkaana lopullinen ja ehdoton auktoriteetti. Ja tästä syystä, jos joku näistä maanpäällisistä auktoriteeteista ylittää valtuutensa, puuttuu asioihin, jotka ei sille kuuluisi, niin hän ottaa silloin Jumalalle kuuluvan paikan ja kapinoi silloin Jumalaa vastaan. Ja tällaiselle auktoriteetille ei tule alistua, eikä sellaisia auktoriteetteja silloin pidä totella. Vaikka nykyään tämmöisessä yltiö-tasa-arvojulistuksessa niin auktoriteetit merkittää monesti sortoa ja vallan väärinkäyttöä, niin ajatus on hyvä muistaa, että ajatus auktoriteettiudesta on kuitenkin lähtöisin Jumalasta. Ja koska sen takana on Jumalan hyvä ja viisas suunnitelma, niin silloin auktoriteettius on tarkoitettu meidän ihmisten parhaaksi. Mutta sitten samaan aikaan meidän täytyy muistaa, niin kun mietitään tätä Raamatun suurta kertomusta vasten, me ei meillä ainoastaan hyvän Jumalan maailmassa, vaan me elämme myöskin hyvän Jumalan maailmassa, jonka synti on turmellut. Ja synti on myöskin ulottanut lonkeronsa auktoriteetin harjoittamiseen. Ja tästä syystä tämä on ehkä se merkittävin syy, minkä takia auktoriteettien harjoittamiselle tarvitaan tietyt rajat. Ja näin ollen siis seurakunnassakaan paimenet ei voi asemansa turvin toimia ja käyttäytyä ihan kuinka tahansa. Pietari kirjoittaa ensimmäisen kirjeen viimeisessä luvussa tällä tavalla. Minä kehotan vanhimpia teidän joukossanne, minä joka itsekin olen vanhin ja Kristuksen kärsimysten todistaja, sekä myös osallinen siitä kirkkaudesta, joka on ilmestyvä. Kaitkaa teille uskottua Jumalan laumaa, ei pakosta, vaan vapaaehtoisesti Jumalan mielen mukaan. Ei häpeällisen voiton tähden, vaan sydämen halusta. Älkää herroina hallitko niitä, jotka on teille uskottu, vaan olkaa laumalle esikuvana. Miten seurakuntalaiset vois sitten tukea paimeniansa, jotta he vois aiemmin lukemani hebrealaiskirjan mukaan tehdä työtään iloiten? No, ennen kuin sanon mitään näkökulmia siihen, niin helposti moni saattaa ajatella, että jos joku paimenilla voi olla elämänkokemusta erilaisista seurakuntaelämän haasteista, tai että heillä saattaa olla koulutuksen tai muun tutkimustyön puolesta paljonkin tietoa, niin he ei tarvitse niin kuin rohkaisua ja tukemista ja kannustusta, mutta monet paimenet voi kärsiä esimerkiksi ihan epävarmuudesta, ja tästä syystä he tarvitsevat seurakuntalaisten rohkaisua, siinä missä kuka tahansa muukin seurakuntalainen. Joten miten paimenia seurakuntalaiset voisi tukea heidän palvelutehtävässään? Ja hebrealaiskirjeen tekstiä mukaillen, niin kuuliaisuus on yksi, mikä motivoi paimenia heidän palvelutehtävässään. Siellä sanottiin, että olkaa johtajille ne kuuliaiset ja totelkaa heitä. Tämä ei tarkoita, etteikö paimenet voisi toisenaan erehtyä tai pahimmillaan ylittää Jumalalta saatuja valtuuksia, mutta jos he toimivat, niin kuin Pietaria mukaille, miten mä äsken luin, jos he toimii Jumalan mielen mukaan, niin kuuliaisuus heitä kohtaan on silloin yksi merkittävimmistä motivaation lisääjistä. Toinen, voisiko sanoa vähintään yhtä tärkeä asia, mikä motivoi ja kannustaa paimenia heidän palvelutehtävässään, on seurakuntalaisten hengellinen kasvu. Johannes kirjoittaa 3. kirjassaan, kuinka hänellä ei ole suurempaa iloa kuin se, että hän kuulee lastensa vaeltavan totuudessa. Ja tämä on, voisiko sanoa, niin kuin yksi nautinnollisemmista asioista, mitä mä itse henkilökohtaisesti paimenuudessa olen kokenut. On se, kun näkee, että seurakuntalaiset, he ottaa kasvuaskeleita, he vahvistuu Jumalan tuntemisessa ja vastuun kantamisessa, todistamisessa, rukoilemisessa, ihmissuhteiden solmimisessa, koetuksissa kestämisessä. On aivan valtava upeata nähdä, kuinka ihmisen sisimmässä tapahtuu Jumalan salainen työ. Se alkaa pikkuhiljaa tulemaan esille sieltä. 3. mä sanoisin rukouksen. Eli rukoilkaa, hyvät seurakuntalaiset, niin kuin uskonkin sen. Ja tiedän itse sen, että ilman seurakuntalaisten rukouksia en tiedä, olisinko selvinnyt elämässäni viime vuosien koetuksista ollenkaan tähän asti. Ja edelleenkin rohkaisen siihen ja kehotan, että rukoilkaa paimentenne puolesta, jotta he voisivat tehdä työtään iloita ja he jaksaisivat nähdä vaivaa.
Neljänneksi mä sanoisin neuvojen kysymisen ja tarvittaessa ojennuksen vastaanottamisen. Niin kuin tiedätte ja muistatte, niin paimenten ei tule pyörittää seurakuntaa omana bisneksenään, niin kuin ei kenenkään muunkaan paikallisseurakunnassa. Seurakunta kuuluu Jumalalle ja hän on lahjoittanut paimenet seurakunnalle sille hyödyksi ja avuksi. Ja kun paimenet muun muassa ojentaa seurakuntalaisia, niin he tekee sen tiedostaen toimivansa ylipaimenen, eli meidän hyvän paimenemme Jeesuksen alaisuudessa. Koska paimenen tehtävä on valvoa ennen kaikkea seurakuntalaisten sielujen tilaa. Ja tästä syystä onkin hyvä muistaa, että paimenet johtajana ei ainoastaan kaitse silloin ja opeta, vaan heidän täytyy tarvittaessa ojentaa jopa nuhdella. Mutta silloinkin heidän tulee toimia heidän seurakuntalaistensa sielujen parhaaksi. He tekevät sen siitä syystä. Ja ihan viimeisenä mä mainittisin tämmöisenä ihan yleisen arvostuksen ja kunnioituksen paimenuuden virkaa kohtaan. Paavali kirjoittaa ensimmäisen Tessalonikalaiskirjeen lopussa tällaisen kehotuksen sanan kirjeen vastaanottajille. Pyydämme teitä, veljet, antamaan tunnustuksen niille, jotka näkee vaivaa teidän keskuudessanne ja ovat teidän johtajenne Herrassa ja neuvovat teitä. Pitäkää heitä erityisen rakkaina heidän työnsä tähden. Eläkää rauhassa keskenänne. Rakkauden tähden ja juurikin tämä Jumalan rakkaus, se velvoittaa meitä ajattelemaan paimenistamme hyvää. Ja jos jollakulla on hampaankolossa jotain paimenta kohtaan, niin tämä tulisi sitten selvittää henkilökohtaisesti kasvokkain, eikä vaan levitellä tyytymättömyyttä tai muuta kielteistä selän takana, koska se sitten pidemmän päälle se myrkyttää koko seurakunnan ilmapiiriä. Eli nyt yhteenvetona paimenista todettakoon se, että he on Jumalan lahja seurakunnalle, ja heidän tehtävänsä johtajina on paimentaa seurakuntalaumaa, valvoo seurakuntalaisten sieluja, jotta nämä voisivat tulla varustetuiksi ja kasvaa kypsiksi ja täysikäisiksi Jeesuksen seuraksi. He kykenevät niin kuin seisoo omilla jaloillaan, ja tällä tavoin he kykenevät rakentamaan Kristuksen seurakuntaa. Ja Jumala on uskonut paimenille auktoriteetin ja hallinnan, ei mielivaltaisesti käytettäväksi, vaan siksi, että he voisivat omalla asemallaan, niin kuin Pietari kirjoitti, omalla asemallaan näyttää tervettä esimerkkiä muille. Ennen kuin mennään tuohon seurakunnan hallintoon ja sitä kautta siihen päätöksentekoon, niin mä haluaisin lyhyesti mainita tässä muutaman sanan seurakuntapalvelijoista, eli diakoneista ihan tällaisena sivunoottina. Heidän valintakriteerinsähän on, niin kuin tiedätte, on pitkälti hyvin sama niin kuin paimentenkin valintakriteeri. Näistä voi lukea 1. Timoteuskirjeen 3. luvusta. Ja no sillä erotuksella tietenkin, että toisin kuin paimenen tehtävässä, niin diakonina voi palvella myöskin nainen. Ja toiseksi diakonin tehtävän ei ole asetettu mitään erillistä opettamisen pätevyyttä. Mutta diakonien alkuperä voidaan nähdä juontavan apostolien tekojen 6. lukuun, jossa kerrotaan, kuinka Jerusalemin seurakunnassa kreikkaa puhuvia leskiä syrjittiin päivittäisessä avustuksessa. Ja tästä johtuen sitten apostolit ohjeisti seurakuntaa valitsemaan miehiä, jotka voisivat ottaa tämä avustustehtävä vastuulle, jotta taas apostolit voisivat keskittyä rukoukseen ja sananpalvelukseen. Ja tämä avustamispalvelu onkin ollut oikeastaan aina niin kuin diakoniatyön ytimessä. Ja jos joku sanotaan näin, että paimenten tehtävä on huolehtia seurakuntalaisten sielujen tilasta, niin diakonien tehtävä on huolehtia taas käytännön avusta köyhien ja syrjäytyneiden seurakuntalaisten elämässä. Jos seurakunnissa ei ole nimetty erikseen diakoneja, niin siinä on semmoinen vaara, että tämä tärkeä palvelutyö tulee joko laiminlyödyksi kokonaan, tai sitten se, että se laitetaan sellaista ihmistä harteille, jolle se ei välttämättä kuuluisi, kuten esimerkiksi paimenet. Ja niin kuin tiedätte, niin apostolithan ei väheksynyt sitä tarvetta, mikä Helleenileskien parissa ilmeni, mutta he eivät voineet samaan aikaan kuitenkaan laiminlyödä sitä tehtävää, joka heille oli alun alkaen uskottu, eli rukous ja sananpalvelu. Ja tämä sama pätee paimenten ja diakonin väliseenkin työjakoon. Me tarvitaan sekä hengellistä että käytännöllistä huolenpitoa ja avustusta, ja jotta palvelutehtävien laatu ei kärsisi, niin olisi viisainta, että paimenet tekee juuri sitä, mihin Jumala on heidät tarkoittanut, ja diakonit taas vastaa käytännön avustustyöstä, ja siltä he helpottaa paimenten taakkaa. Miten me voitaisiin sitten seurakuntalaisina tukea diakoneja
heidän tehtävässään, niin ihan niin kuin paimentenkin kohdalla me osoitetaan arvostusta heitä kohtaan ja annamme siitä johtuen heille kuuluvan tunnustuksen. Ja me rukoilemme heidän puolestaansa, jotta hekin vois palvella ilolla ja olla niin kuin täynnä Jumalan henkeä ja viisautta, niin kuin alkuseurakunnan diakonit. Ja kolmanneksi mä voisin sanoa, että me voitaisiin osoittaa tukemme heitä kohtaan sillä, että me osallistutaan erilaisiin vapaaehtoistehtäviin, jossa diakoni palvelee. Tämän lisäksi osallistutaan rohkeasti myös muihinkin vapaaehtoistehtäviin, koska sitten tässä on myös sekin vaara, että diakoneille saattaa langeta paljon sellaista, toki mikä ei kuulu paimenille, mutta ei myöskään kuulu diakoneillekaan. Ja näin ollen diakonit voidaan myös taakottaa kohtuuttomasti. Eli osallistutaan ihan rohkeasti erilaisiin vapaaehtoistehtäviin, mitä eri paikallisseurakunnissa on, ja osoitetaan siten tukemme diakoneille, jotka tekee arvokasta avustustyötä. Mutta nyt me siirrytään ihan tähän seurakunnan hallintoon nyt sitten ja päätöksentekoon, mistä mä esitin sen alkukysymyksenkin. Vaikka seurakunnalla on johtajina sen paimenet, niin päätösten tekeminen on koko seurakunnan asia. Tästä löytyy esimerkki äsken mainitusta apostolien tekojen tekstistä, missä apostolit ohjeisti siis seurakuntaa valitsemaan sille diakonit. Ja tämä valinta seurakunnan taholta se ei vaan niin kuin tapahtunut ollaan tyhjästä, vaan se perustui jo aiemmin annettuun opetukseen. Luen Matteuksen evankeliumista tässä luvusta 18, missä Jeesus puhuu syntiä tekevästä seurakuntalaisesta. Matteus 18 ja jakeesta 15 eteenpäin sanotaan näin. Jos veljesi tekee syntiä, mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Huomaat tässä myös siis nuhtelu ei ole ainoastaan paimenten tehtävä, tämä kuuluu ihan kaikille. Jos hän kuulee sinua, olet voittanut veljesi takaisin. Mutta jos hän ei kuule sinua, ota 1 tai 2 todistajaa mukaasi, että jokainen sana vahvistettaisiin 2 tai 3 todistajan suulla. Jos hän ei kuule heitäkään, ilmoita seurakunnalle. Mutta jos hän ei kuule seurakuntaakaan, olkoon hän sinulle kuin pakana ja publikaani. Me tässä tekstissä huomataan, että seurakunta on se viimeinen ja lopullinen taho, jolla on valta päättää muun muassa jäsenistään. Ja tähän samaan opetukseen pohjautuen Paavali ohjeisti Korintin seurakuntaa poistamaan keskuudestaan seksuaalisessa moraalittomuudessa elävän jäsenensä joukosta. Ja näin ollen me voitaisiin siis sanoa, että viimeinen sana esimerkiksi henkilövalinnoissa ja jäsenkysymyksissä on seurakunnalla itsellään, koko seurakunnalla. No miksi näin? Miksi ei se ole paimenilla pelkästään? Joku on joskus sanonut näin, mielestäni ihan hyvin, että jos päätäntävalta olisi pelkästään seurakunnan paimenilla, niin siinä on se riski, että se passivoittaa seurakuntalaiset, jolloin seurakunta ei välttämättä enää osaisi arvostaa sitä, mitä seurakunnassa tehdään. Ja tästä syystä yhden näkemyksen mukaan koko seurakunnan päätäntävalta korostaa näin siis jokaisen jäsenensä roolia. Ei ainoastaan siis päätöksenteossa, vaan ylipäätään se korostaa sitä, että jokainen seurakunnan jäsen on taloudenhoitaja seurakunnassa. Meitä ei ole ainoastaan uskottu seurakunnan Herralle, vaan seurakunnan Herra on vastavuoroisesti uskonut seurakuntansa meille, jokaiselle hänen kuuluvalle. Ja tästä syystä siis kaikki seurakunnassa päätettävät asiat tulisi olla meidän jokaisen yhteisiä asioita. Jokainen seurakunnan jäsen on seurakunnan taloudenhoitaja ja siksi osaltaan vastuussa seurakunnan hyvinvoinnista. Kysymys siis silloin kuuluukin, että mikä merkitys sitten seurakunnan johtajilla, paimenilla on päätöksenteossa? Meidän on tähän todettava, että meillä ei ole ihan täysin yksityiskohtaisia ohjeistuksia Raamatussa tähän. Miten vaikkapa mikä rooli paimenilla olisi vaikka siinä, kun puhutaan kirkkorakennuksesta, kirkkorakennukseen liittyvistä asioista tai budjetin muodostamisesta tai vaikka otetaan tämmöinenkin kuin opetuksen linjanveto. Se on yksi, mikä siis paimenten kriteeri, että heidän tulee olla kykeneviä opettamaan ja heillä on selkeästi johtoasema tässä. Ja myös meidänkin seurakunnassa vaikka lukee, että meidän toimintasuunnitelmasta paimenet vastaa opetuksen terveellisyydestä, niin tosiasia on kuitenkin se, että se ei saa vapauttaa seurakuntalaisia myöskään opetuksen valvomisesta. Tästä syystä mä jätänkin nyt tähän loppuun teille kysymyksen pohdittavaksi, eli mikä merkitys seurakunnan johtajilla tulisi teidän mielestä olla päätöksenteossa? Voitte myös pohtia niitä aiempiakin kysymyksiä, kuten mitenkä tukea paimenia tai diakoneja. Voi olla, että teiltä löytyy ihan sellaisiakin hyviä näkökulmia, mitä ei tässä tullut mainituksi.
Mutta tämä on ihan mielenkiintoinen pohtia, että mikä rooli paimenilla on, kun seurakunnassa tehdään päätöksiä. Muussa tapauksessa tämä olisi tältä erää tässä. Jos Jumala tahtoo elämme, niin seuraavalla kerralla tarkastellaan sitten sellaista aihetta kuin yhteys seurakunnassa, eli seurakuntayhteys. Toivotan teille oikein siunattua loppukokoontumista. Voikaa hyvin.